eSportin pienryhmä fysioterapia koostuu 3–6 henkilön porukasta, joka harjoittelee säännöllisesti yhdessä fysioterapeutin ohjeistuksessa. Pienryhmä fysioterapia keskittyy vaihtelevasti eri teemoihin, kuten selkävaivoihin, ryhtiin tai vaikkapa yleisimpien työperäisten vaivojen ennaltaehkäisyyn. Ryhmäharjoittelu käynnistyy alkukartoituksesta ja jatkuu teeman mukaisilla fysioterapeutin ohjaamilla yhteisharjoituksilla. Harjoittelu voi sisältää esimerkiksi toiminnallista kuntoutusta, liikkuvuus-, tasapaino- ja lihaskuntaharjoittelua sekä kehonhallintaa. Osallistujien yksilölliset tarpeet ja tavoitteet huomioidaan aina ohjauksessa sekä harjoitusohjelmien suunnittelussa. Pienryhmän osallistujat saavat tarkat, turvalliset ja täsmälliset ohjeet omatoimisen harjoittelun toteuttamiseen sekä ohjeet jatkoon. Lisätietoa eSportin verkkosivuilta osoitteesta www.esport.fi/fysioterapia. Ota yhteyttä!